Tännekö sä jäit suremaan? Minnes muuallekaan. Myytkö sä sen huvilla niin kuin mä ehdotin? Myyty on. Saatko hyvä hinnan? Sen mitä pyysin. No, sittenhän sulla on yksi ongelma vähemmän. Eni suhteen saattanut pätkän vertaa. Se jätti mut. Onhan se iso paukku, kun koti menee alta. No eniten se suuttu siitä, kun mä en kertonut sille, että jatkoikin sijoittamista. Mitä se Jarkko tuumas, kun kerroit menettäneet säästöt sijoitusklubia tai ollut olemassakaan? Mä en oo kertonut sille. Miks et? Mun mielestä se ei oo Jarkko asia. Mä tulin hakee esitteitä huomista varten. Siitä vaan. Pystyisikö sä antaa mulle palkkaennakkoa? Pari laskua erääntyy ja ymmärrät varmaan muuta rahat loppuun. Sori, mut en mä pysty. Mikset? Sähän mut siihen sijoitusklubiin suostuttelit. Todella pahalainen, mut ite näkee rahat ihan loppu. En mä tarkoittanut sun vaan firman rahoja. Mä otin ne lainat häviomsin nimi. Pystyykö sä maksaa palkkaa kenellekään? En ainakaan ajallaan. Jos sua on yhtään lohduttaa, niin tää on mullekin tosi vaikeeta. Ei lohduta. Millä mä maksan kaikki mun laskut? No et sä voi pyytää Jarkolta lainaa. Mä en turvaudu kenenkään. Mä oon ennenkin pärjännyt yksin. Mun on ollut pakko. Huomenta. Mä tiedän, että ne laskut on myöhässä. Mulla on ollut vähän talousongelmia, jotka on viivästyttäneet maksuja. Ymmärrän. Mutta voisiko tällaisessa tilanteessa mitenkään joustaa? Sen pitäisi riittää. Kiitos oikein paljon. Mä lupaan hoitaa tämän asian kuntoon ihan ensi tilassa. Mä nyt askeliassa. Ei mulla jaloissa mitään vikaa ole. Kylkisen tässä on kipeä. Hei Jenni. Mitä sä voit? No mitäs tässä? Koti meni alta ja mä jätin Ossin. Ossi kertoi. Mä oon tosi pahoillani. Mitäs teillä nyt niin kävi? Et sä kuullu. Ossi ja Niina sijoitti rahaa jonkin olemattomaan sijoitusklubiin ja menetti kaiken. Mihin sijoitusklubi? Siis et tosiaan tiennyt mitään. No, en ihmettele. En mäkään kertois. Sitten koko sijoitusklubi haihtui ilmaa, niin kuin mun ja Ossin rahaa. Miten paljon se menetti? Muutamia tuhansia euroja. No, onneksi ei se enemmän. Siinä oli kaikki mun säästöt, joten mulle se oli paljon. Mä en tarkoittanut väheksyä sun menetystä. Pidät sä nyt mua aivan höllä? En. Mutta mä en ymmärrä, miksi et sä kertonut mulle tästä aikaisemmin. Sinun olisi pitänyt kertoa Investcapitasta sulle. Mä olen ollut bisnesmaailmassa aika pitkään. Mä olisin varoittanut sua ryhtymästä siihen. Sä oot siis sitä mieltä, että mä saan syyttää itseäni, kun olin hyvä uskonen. En tietenkään. Mä vaan toivon, että me voitais puhua avoimesti toisille. Jakaa yhdessä niin ilot kuin surutkin. Kauniisti sanottu. Mä tarkoitan, mitä sanon. Sä voit aina kertoa mulle kaikesta ja luottaa mun tukeen. Kiitos. Mun ei ole vaan helppo jakaa asioitani. Mä soitan sulle töitten jälkeen. Mennään vaikka kentauriin syömään. Se hyvä. Äläkä enää mieti niitä rahoja. Jos sulla tekee tiukkaa, niin mä voin kyllä... Ei missään nimessä. En mä sentään niin paha tilanne ole. Onko varma? On. No, mä menen nyt. Niina Kanerva. Mulle kyllä luvattiin jo lisää maksuaikaa. Ei siinä sitten muu auta. Pakkohan mun on selvitä. Tee vaikka lisätöitä sitten, jos on tarpeen. Kiitos, hei. Miten tänne on kertynyt näin paljon myymättömiä kohteita? Tääkin arvokaksi on ollut listoilla aika pitkään. Voisitko jäädä illan vähän pidempään, niin käytäisi tää koko arkisto kerralla läpi? Sopiihan se, jos vaan maksat ylityökorvauksen saman. Hei, sä tiedät mun rahatilanteen. Ja sä tiedät mun. Me molemmat tarvitaan rahaa. Just siksi meidän kannattaa käydä läpi kaikki toimeksiannot ja tehostaa arkistossa roikkuvien kohteiden markkinointia. Sori, mutta ei onnistu. Mua ei palkattomat ylityöt kiinnosta. Kiinnostaako sua työt ylipäätään? Älä viitti. Ilman sun houkuttelu, jos mulla olisi vielä kaikki säästöt tallella. Sitäkö sä mulle kostat? En mä mitään kosta. Mä tiedän, että säkin menetit kaiken. Eli voidaanko me sopia, että mä maksan ne ylityökorvaukset myöhemmin? Ei voida.
täytyy keskittyä nyt auttamaan itseäni. Sitä varten mä tarviin lisätöitä, joista maksetaan palkka samantien. Ja näin, olkaa hyvät. Toivottavasti maistuu. Ja anteeksi vielä se möläytys. Mua harmitti Ossi niin paljon. Ei se mitään. Ei niissä mun sijoituksissa mitään salattavaa ole. Hyvä vaan, että otit asian puheeksi. Mä pelkäsin, että mä aiheutin teille ihan hirveän riidan. Miksi mä mun raha-asioista riidän tässä? Hyvä kysymys. Sä taisit ottaa Ossin tappiota aika raskaasti. No, ei mua se rahattomuus vaivaa, vaan se, että Ossi valehteli mulle. No, nyt mä jätän teidät rauhaan. Hyvää ruokahalua. Sovittaisiko, että me ei koskaan riidellä raha-asioista? Sovitaan vaan. Mitä, jos me ostettais ruoan jälkeen leivokset mukaan ja mentäis mun luo kahville? Julittais sitä, että on krapula jo melkein voitettu eikä kylkikään enää kolmata. Kuulostaa houkuttelevalta, mutta mun täytyy mennä vielä takas töihin. En myöhään. Meidän täytyy Ossin kanssa käydä läpi vielä kaikki kohteet ja tehostaa markkinointia. Aika härskeä Ossilta. Teettäis sulla ylityötä, sehän sut Invest Capital houkutteli. Just sen takia mä tarviin lisätienistejä. Ja mä lupasin Ossille. Mikäs siinä sitten auttaa? Mut mä tuun sun luo heti, kun mä pääsen. Nautitaan sitten ne jälkeen. Jaa, onks puhti pois? Mä oon menossa töihin. Mä ajattelinkin, että sä näytät aika kireeltä. Ossi Villan osalla oikein orja viiskuri. Ossi on mitään verrattuna muihin työnantajiin. Ai, mä luulen, että sä oot menossa happy homesiin. Niin mä oonkin. Mä puhun mun entisestä työpaikasta. Se on kyllä kumma, miten kaikissa työpaikoissa ei osata arvostaa työntekijää. Mehän ollaan työnantajalle joskus jopa oikein kantava voima. 5 euroa. Älä anna se Ossin pompotella ittees. Hei, me ollaan kyllä nähty jossain, eikö ollakin? En mä usko. Niinkö? Mulla on kyllä hyvä kasvumuisti. Mitäs mietitään? Aika kulunut iskutaktiikka sulla. Joo, voisit kyllä pikkusen varioida. No, ehkä mä sterehdin. Anteeksi. Miranda! Ole hyvä! Ei jumalauta. Tää on ihan se nirppanakka. Vieläks jatkuu? Teidän aviokriisi. Musta tuntuu, ettei se juuri muuks muutu. Mitä sulle kuuluu? Onks Jenni vielä vihainen? Mä just yritin äsken soittaa sille. Se ei vastannut mun puheluihin sen jälkeen, kun se muutti pois huvilalta. Sä voit muuten muuttaa tänne, jos sä vaan haluut. No mut minne sinä ja Peppi meette? Kai me nyt aina joku asunto löydetään. Ei teidän tarvi lähteä. Mä löysin itselleni jo vuokrakämpä. Ja sekö on sulle ok? Mä oon luvannut sulle ja Pepille, että saatte olla täällä niin kauan kuin on tarvis. Mä pidän siitä kiinni. Selvä. Kiitos. Ollaan mekin sisarukset. Salataan asioita rakkailtamme ja sotketaan parisuhteemme. Mut ihan vakavasti ottaen. Jos Jenni ei vastaa sun puheluihin, niin pitäisikö sun mennä tapaamaan sitä? Mitä se auttaisi? Mitäs puhetta toi tollanen on? Sä oot mun reipas veli ja sen varmasti selvit tästäkin vastoinkäymisestä. Huomenta. Miten sä oot jo täällä? Tuli vähän aikaisemmin. Tossa asussa. Puvulle kaatui kahvia. Ootko sä ollut täällä yötä? Olen. Tää on vaan tilapäistä. Kyllä sä mun puolesta täällä saat nukkua. Sun firmahan tää on. Vai onko edelleen? No totta kai on. Sä saat siis palkat maksettua. Vai olisiko mun paras alkaa etsiä muita töitä? Ei. Mä maksan palkat tänään. Onko sulla tulossa jostain rahaa? No ei varsinaisesti. Mut mulla on semmonen fiilis, että tänään myydään asuntoja. Ei niitä asuntoja pelkällä fiiliksellä myydä. Kuule, itse asiassa myydään. Jos sä luotat itteäsi, niin muutkin luottaa sulle.